Suomen Eurovision-historian huippuhetki, tai nollalaskuvi. Ensimmäiset Eurovision laulukilpailut pidettiin vuonna 1956, mutta Suomi osallistui niihin ensimmäisen kerran vasta vuonna 1961. Tuolloin on Laura Kinnunen esittänyt taustalla olevan ikiinainen kappaleen valoajatamassa. Seuraavana vuonna Suomeen nosti nuori Marion Grahn. Tärkein kysymys tässä vaiheessa on tietenkin, miltä nyt tuntuu? No hieman noin perhosia vatsasta. Voitaisko sanoa pikkuintoja? Ja nyt ei ole enää yhtään jännitä. Tämä lippuviisi menestyi ihan kohtalaisesti, mutta vielä paremmin meni vuonna 1973. Joo, laulasin on englanniksi Tom. Ja sijoitus oli 6. Mistä arvoit sen johtavan englannin kielestä? No, ehkäpä minulla on vain niin paljon karismaa ja totta tuli kappalekin oli aivan loistava. Entäs kuinka se Tom? Anteeksi kuinka? Ei mitään. Kiitoksia Maria. Suomen yritetty luotua englannin kielen myöhemmin. Esimerkiksi vuoteen 1976 edustuskappaleessa on liikkeellistä. Katsotaan. Hieman nämä housut ahdistavat tästä mahakohdalta, mutta muuten tuntuu oikein hyvältä. Minulla on housut. Kuka on ne teidän? Median pääsuunnittelijat ja me toiset tähän avustettiin. Eikö olekin mahtavaa? Todella. Mutta mahtavaa sanottu. Kertosäkeessähän lauletaan, että that's the way we dance till we die. Niin yritimme sitten saada tähän esitykseen sellaisen tunnelman, että tässä nyt tanssitaan niin kuin viimeistä päivää. Siltä se kyllä näyttikin. Tippi on ja pumppu. Onneksi vuonna 79 käytettiin taas oikeita sanoja ja vielä tasuvaksi. Lapsonen maa, koko pakastaan muuttuessaan. Linturenkin muuttaessaan, kesäkuun möykä
Voiko olla mitään sinivalkoisempaa ja suomalaisempaa kuin Katteriinen olemassani mitaajuksi? Ei voi, ei. Mitä nyt tuntuu? Äärimmäisen sinivalkoiselta. Suomalaiset ihan kuppii sisältä ja pyrkii purkautumaan ulos. Yritän pidätä. Sinivalkoisuusta ei ottanut Suomea kärkisyölle, joten katseet käännettiin ihan toiselle puolelle maailmaa. Vuonna 1981 Rikisaossan Rege oli floppi. Vuonna 1989 Anneli Saariston espanjalaisvaikutteinen La Dolce Vita ylsi peräti 7. sijaan. 90-luvulla sanoitukseen haettiin tasapua englanninkielestä. Vuonna 1994 maatamme edistyvät sisältökset Virpiakat ja Kätkä, jotka olivat nerokkaasti ottaneet arvistelemiseen Kätkät. Sopiiko se mielestänne hyvin tuohon suomenkielisen tekstiin? No ei me sitä silloin ole ajateltu. Niin, kun emme tiedä mitä se tarkoittaa suomeksi, mutta lauletaan. Niin siis Kertosäkessä on laulettu englanniksi, että hei valvoa vaikka näkemiin.